No niin, eli Valostoren kanssa, sieltä tämä tuli paketti. Valostoreilta niin yhteistyö. Tehtiin noista lisää valosta, tai tehdään. Ja sitten mulle tuli semmoinen setti nyt, mihinkä kuuluu sitten kaikki, että ei tarvitse miettiä. Eli siihen tuli kaikki niin, johtosarjat, kaikki johtorelesarjat tullut siinä mukana. Ja sitten tullut tämä kilpi, eli tämähänkin kiinnitettiin niin rekisterikilpeen taakse. Rekisterikilpi tullut sitten tähän pienen, mutta tuossa on sitten paikat valoille. Tämä on niin täydellinen setti ja Purelux Road. Katsotaan tarkistettavilla tästä lapusta. Eli tämä Purelux Road 9104. Eli pyöreät valot, 22 senttiä tai 20 wattia. Ja 12 000 lumenia, kun se oli. Nyt se valoteho siinä, mikä on mahdollista tämän näköiset. Ihan nätit valot. Valot ja on isot. Luulisi, että rupeaa niinku transitissa tosiaan ne omat nuo lisävalot, niin tosi huono on se näkyvyys niillä, että ei niillä niin ei sanonko ei niin niinku yhtään mitään. Nämä on ledi ja tämä ei ole lasia sitten, että pitäisi kestää iskujakin ihan hyvin näihin. Ja kaksi kappaletta, kun näitä sitten tyrkettää siihen keolla, että tämä on semmoinen vähän semmoinen unboxas video ja katsotaan näitä näin muuten näin ja sitten tehdään video, kun laitellaan paikalle ja sitten katsotaan, että miltä ne näette, kun ajetaan tämän pimmelle ja verrattaa vähän, minä otan vähän videota ennen sitä, että miltä ne lyhyet näette. Luultavasti minä laitan niihin ommin lisää pitkin kanssa niin samaan vippuun ne lähtee menemään pieleen ja sittenhän tässä on niinku vissiin parkit on nämä tässä, että parkkivalot saa tähän kanssa. Purelux Road. Tuon näköiset kapistukset ne on. Niin tuossa kun tullaan nyt aikaa, varmaan kahden viikonlopun aikana sitten, että tullaanko silloin, että varmaan nyt viikolla en kerkiä hirveästi, kun ilta aina töissä, niin asennushommia tehdään, mutta kohti viikonloppua kun mennään, niin eiköhän sitä piästä asentamaan. Ja Valostorelta löytyy, niitä saa settinä ostettua tai erikseen tai mitenkään haluaa, että seteessä tullut tosiaan on kaikki johtosarjat sitten mukana ja kaikki kiinnitystelineet ja nuo, niin ja siinä ei tarvi niihin kanssa sitten värkkällä. Ja se on aika yksinkertainen, pitää sitten se Valostoreilta löytyy kyllä sivultakin ohjeet, että miten ne asennetta, että ehkä siinä on kummasia plussan miinuksen johtaja. Sitten otetaan siltä lisävaloilta, niin otetaan tuommoisella rosmoliittimellä, vai mikä liiti se on nimeltä, rosmoliitikö se nyt on, niin sillä otetaan sitten yhdestä johosta ja sittenhän siinä on yksi johto, mihinkä saat sitten lisää katkaisia, jos haluaa niin erillisen katkaisia, niin semmoinen johto sinne pitäisi olla, mutta katsotaan niitä sitten tarkemmin, mutta tämmöstä on luvassa ja ei mitään, Valostorelle terveisiä, että valot on saapunut perille ja näin poispäin. Mutta eipä mulla tässä tämän kummasempia, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.